Tutta. No niin, morjesta. Hittasin äsken, mutta ei ollut reloadia, se oli aika miuvi suicide. No niin, morjesta vaan kaikki, se olisi Autowaves täällä ja Roadtyö Kilkami taas kerran. Ja niin kuin näette, me oltiin vahingossa prestigeet, vittu, et vituttaa. Studio no, best siinä oli vaan yksi varoitus, kun MV3 ja MV2 on kaksi varoitusta, niin siinä oli vaan yksi varoitus. Siitä mä vaan painoin nopea, vittu. Ei siinä mitään, ei siinä mitään, vittu, joo, mennään näin. Mennään vaan tällaiselle. Paskal, vittu. Protect the objective. Mitä vittua mä oikein tein? Mua pyöri äsken. Joo, kill 4. Oikeesti. Onhan vitusti B-llä auki. Ne menee kaikki tonne plävyä oikein. Ne menee kaikki tonne. Äsken nyt jos joku neljä niin peräkkäin, mä sain yhden yksikäänty ympäri vetää, mutta haulikko sillulla päähän ykkösen. Et ihan jees. Mikä tolla Remingtonilla. Mä juuri äsken nyt karrier suicide, nyt ei pysty vaihdaan täällä mitenkään. Pystyy. Mikä miten käy? Katarer suisati kemedi käytäkö? Vittu miksi mä? Aa, se oli vika ihan sun. Artsi vaan afkaa koko ajan. Nyt se heräs. Hitta. Mä en ole nähnyt se mun. Älkää spoilatko minkälainen se turbinekämi oli, se tulee roudattua kilkemässä. Eikö nähnyt jossakin kanavalla? Niin ihan sama. Ne, jotka ei oo nähny, niin ei saa nähä sitä. Milloin se muuten Jani lähtee sinne Brasilian jujutsuun? Joskus pokasin. Ja 20 tuli 8. Sä tuut silloin 40 minuutiksi po kakkoseen. Ei. Aika vittu tyhmä. Jaksit sä oikeesti tryhardaa vittu 3 tuntia tästä edespäin? Search and destroy. Sale. Mä kyllä tiiä. Meille menee sitten ihan kaikki menee oikeesti äsken. Tosissas. Joo, kaks nivika. Nyt on se kiva päässyt. Ja nyt Noal, voi vittu. Ihan sama, tappakaa kaksi ja älkää defuko vielä. Yksi vielä. Vittu jos toi ois osunut. Sanon oikeesti, äsken tuossa ihmeen huoneessa. Kolme jätkää sitä vastaan, koko lippa oli sen niihin. Niin lähtee haneet, tiiätsä, mä en saa ketään tapettua, kaikki kolme äijää saan hullu stitmarkkiin. Sitten tiku tota noin, mun pitää ladata, kaikki tuli kolmesta niinku päin. Ihan jees. Jos ne on plänää next rundin, niin ei defuta. Jos ne on plänää next rundin, niin ei defuta. Nice. Down. Search and destroy. Musta tuntuu, että mä itse asiassa spawnsotin nyt. Mä en tiedä mikä siinä on. Ei niitä annukkaan. No onko toinen yritys vielä? Ei näin. Ei, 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 mä en kuole taas. Auttakaa.
Vittu. Ei, ei! Noni, mä oon kuollut vittu taas. Road to a kill cam luck, vittu, mä kuolen koko ajan. Rei hittaa. Joo, riimi osu. Hittasko? Osuit sä? Riimi puhuu. Sanoit silloin, kun se oli ilmas vielä. Joo. Just sanoit. Oe. Oe. Siinä on ensimmäinen kilkämi. Ihan piirin. Kun Apexi hymyilee huolella. Damn. There's the killcam. Näet on. Auto! Oi vika vika, ei ku yks niin vika. Vittu. Mä en kuole nyt, mä en kuole, mä en halu kuolla. Sano jos näet jossain. Finish the mission, you're all that remains. Jännittää. Joo, joo. Time's almost up. Uudelleen vaan. We lost that round, but it's not over yet. Search and destroy. Nyt jos pääsis yrittää. Tuo oli mun eka rundi vittu koko peliä. Auttakaa, tuolla Trixot talon katolla on yks. Vika, se on viimeinen. Se on tuolla, vaunus. Mis vaunus? Ei! Joo. Oikeesti mun jokainen kolma nopea. On sellainen, että se on ollut hullu ajo. Äsken kun sä vitsasit asetta, niin sit tuli äijä. Heti kun sä vitsasin asetta. Mitä Arnokin apkaa vaan heti kun vikani niin äijä lähtee liikkeelle. Kunno sälli. Nimi pääsi joka rannin. Ai minä vai? Niin. Joo, mä vähän ofkasin. Mä en tiedä, että se oli vika, mä vaan lähdin liikkuun. Vedä. Jos toi sitä nyt kaks kilkämiä tässä pelissä. Älä. Kaks kilkämiä. Mitä vittu sä ei venaa tos? Hitto. Hitto on niin vaan. Mikä? Toi ei saa markit. Mitä sä venaat? Vene jo. All
Jos se ois osunut kaks. Vittu. Tää Dreami on oikeesti joka roundi yrittää ihan koko roundi. Mm, ja se vielä clearauttaa aika hyvin. Heillä on 5-3. Noskis. Noskis! Search and destroy. Mä niinku kuolen ihan, mä oon niinku aina ekois tapois silleen. Ajaa. Tää mä oon ihan eka kuollu. He vikas paunilla ottaa pommi. Nähdään tohon mä en jää. Mikäs? Mä saan salaa yhä. Mä saan salaa tää äijä. Ei vittu. Miss on? We got the bomb. Lähtikö ne alas siitä? Onks se linna alhaalla? En minä vittu, ei mä näkki. En mäkään näkki tää. Mä lähden ruusaa vittu, jos mä kuolen. Mä vittu kuolen. Mä syytän sitä vittu lävy mummoa. Sävy mummo. Tää nyt saa sitä hyviä keksejä. Joris keksejä. No kyllä mä sen uskon, mua vituttaa, kun sä vaan mässäät sen keksejä. Hei, B-la yks. Eikö ne molemmat on täällä, niin ehkä saa... No tapa yks, tapa yks, tappakaa vaan yks. Tarkkaa puuhaa. Aimea! Tarkkaa tuon tekijä täällä. Joo, mäkin näin ne kummankin, mut mä en tiedä, että saa. Mikä on toi? Minä laitteen, se on kumppankin itse. Vitu vittu. Time's almost up. Näytä pääs, näytä pääs. Vika. Joo joo. Vittu. Mä hajuu yhtään pistää. Varmaan ei. Meillekään. Se on tästä ihan alhaalla. Fuck vittu. Ei vaan osu laddereihin! Vittu mikä paikka! Mitä päijä duunaa? Venas vaan! Vittu mikä setuppi! Tai sit se ohjain sammu. Ei sammu. No, kyllä se näytti vähän siltä. Ihan sama. Se kattoo sitten ylöspäin. Niin, se oli paikalla ja sit se kattoo ylöspäin, että mä sampu heti. Niin. Jos se ohjaa samoin, se voi kattoo ylöspäin. Ei, siis se oli paikallaan. Niinku sit se yhtäkkiä vaan, et sä kattoo ylöspäin. Holpea pitää tappaa. Tos linnassa on pari äijää. I'm out. No niin, ne plänäs B. No niin, just kun mä olisin vähän vetää nää idiotit plänää pommi. Jaa. Mitä järkeä. Et mä päässyt kertaakaan yrittämään. Okei, elikkäs tää peli oli tässä näin. Liketkää, kommatkaa ja käykää tsekkaa toi Dreamin kanava. Se ois Outer Waves and I'm out.